No niin, moi taas kaikille ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Ja, nyt pelattaisikin tänään, tai tässä, tai nyt olisikin vuorossa tuo Cake Wars. Ja joo, Mineplexissä tosiaan pelataan ja joo, eiköhän mennä. Ja me tosiaan pelataan Rautien kanssa tätäkin. Mennään pinkkiin. Okei, mä oon pinkki. Tuu pinkki. Mennään pinkki. Joo. Okei, nyt peli alkui. Tiedätkö mikä on vähän häiritsevää? Kun mä oon pois niinku päältä nää niinku nimikyltit. Haittaaks jos mä laitan ne nimikyltit päälle, koska mä en näe mitään. Koska niin. Ja älkää ihmetelkö mun serkun nimeä, se haluaisi sen nimen Rautieksi, mutta sitä ei saa ilmeisesti vaihdettua tuossa Microsoftin tilissä, että joo. Ei. Oi. No, mä ostin kuitenkin Se tulee nyt suojaamme. Mulla ei ollut tietenkään varaa sitten noin. Meidän kakkuu tullaan tai yrittämään tuhoamaan, mutta ei se onnistu. Se on keltainen, on aika hönö. Mä lähden tästä. Meillä on 10 smaragdia. Mennään keskisaarelle. Koska why not? Nice. Pinkki on tässä meidän... Katsotaan, että se ei mene se meidän saarelle kukaan. Täällä ei ole yhtään. Eli tässä on vähän sama idea kuin tuossa Bedwarsissa, mutta sitten tässä ei ole niinku saarillaan tollaset, mitkä voi vallata ja sitten ne omalle saarelle tulee ne kaikki niinku resurssit. Hyvä pelaa. No ei se hirveä. On se nyt hyvä. Joo, no ei se ainakaan mulle pärjännyt. Mä tuon sun ulos sinne. Ja mä sain sen kakun tuhottua ja... Mitä? Aina. Piti jonkun verran lyhyesti. Keskipiste. Ai mä tuhosin punaisen. Se oli ihan vahinko kyllä. Mä vedin siihen 2 lyöntiä ja se veti muhun ehkä 2 HP, kun se olisi mun 2 lyöntiä. Mut sillä oli vaan kengät ja ei. Mä menen tuohon purplet. Me tuho sininen, se on just täällä pinkillä. No mä tuhosin purplen kaku. Okei. Ja lisäksi ei oo enää ollut toi yksi sininen. Jos sä tää purple ei aina, tää on aika hönö. Se tippu, mä tuhosin. Eli se on enää 2 vs ihan chilli. Me tuhottoin sinisen kakku. Joo. Mä olin just sen vieressäkin. Mä vaan sattumalta juoksi sinne. Ai sininen tuli meidän saarelle. Okei, pärjäsikö se? Mulla oli puumia. Niitten kakku on syöty. Kohta meidänkin. Ei edes oo, se vaan on meidän luutti. Tossa, se ostaa itselleen pikaksi. Nyt se on tossa noin tilassa. Okei, se ei oo hönö. Aika samanlainen varmaan kuin minä. Paitsi et mä oon proompi. Let's go. Et sä nyt keltainen oo? Oonpas. Mun tiimikaveri näyttää ihan siltä ja sillä on keltaiset armorit. Joo. Mut joo, nyt ollaan tosiaan uudessa pelissä. No yksi tyyli on häkkeri, kun se söi jo ton punaisen kakun. Tai sit se meni samalla taktiikalla, mitä mä menen nyt tällä hetkellä. Oho, ei se toimikaan.
säkin osaat puiltaa silleen semi hyvin. Tai silleen samalla lailla miten mä. Mennään tuhoon jonkun kakku. Paitsi että mä suojaan aika meidän kakku, koska karma. Keskipiste olla meidän, mutta smaragdipiste ei vielä. Koska mä en Sä menit vaan ohi siitä. No niin, niitten kakku pitää tuhota. niin pitää. Arvaa mitä mä tekee. No tuhoamaan niitä. Se onnistuu nopeammin näin. Tästä päätä kun hakkaa ton blokin. No ei onnistu. Se oli nopeampaa. Kakkusi on syöty. Kuka? Mulla on Vihreä. 2 HP. Vihreä Jonna. Nyt se Mä saa kuolin, käni. mä kuolin, kun mä olin niin lovi siinä, kun mä olin... Ai siellä on vielä tuo yksi nyppä. Ei oo kauan. Ei, tää vihreä on häkkäri. Niin joo. Sillä on speedhackit. Kato mitä äijä. Kato. Mitä? Miten sä leikit? Kato siinä näkee, että tää viittasankarit on aina proida, niin kuin sä sanot. Okei. Okay. En mä jaksa edes puilta. Mennään vielä yhteen. Joo. Kato, mä asun pään päällä. Kato, mä leijun ilmassa. Huomasin. Mä leijun ilmassa. Ja Okei, mutta huomasin. taas ollaan uudessa Mä reporttaan. Mitä teet? Ai reporttaat ketkä? Ai minut. Ups. Niin. Vitsi mä blogin sisässä. Jo ihan selkeästi häkkäsi. Katsojatkin voi sanoa, että mä häkkään. Vitsi tänne vielä noin pitkä matka. Toivottavasti mä pääsen nyt sentään tänne. Hei, täällä on taas tää kakki kelta-aineinen. On nobo. Mä menin Tippumaan. en kun valtaa Keskisaareen, mutta sitten mä menen kyllä tippumaan, koska... Hei, meidän kakku syödään. Ihan just ehkä. Syönkö? Ei. Tai no nyt te syödään. No way, no way. Paitsi jos mä hoidan nyt tätä keltaisen. Paitsi jos Mennään mä nyt et tuohon enää. nopeeseen kakku. Missä se yellow on? Ei sitä edes oo, se liikas kai. Ei ookaan. Ei se oo, se liivas. Nice. Se ei halunnut. Nice. Onhan se ihan semi-nice. Oota, mä ostan villaa ja mennään valtaiseksi. Mulla on 5 hornenlähteä. Okei, mulla on 8. Tai nyt mulla on Ossa 8. resurssit. Ei oo vielä. Mulla on nyt 9. Anna mulle. Tossa. Emerald-piste. Näin niin me saadaan suojaus. Löydettiinkö meidät keskipiste? En Ei. tiedä, mutta mä menen tuohon punaisen kakun, koska sitä ei suojattu mitenkään. Noin. Ja tää Totta, yksi... mullakin on. Täällä yhdellä on häkit, se vaan leijuu täällä ilmasta. Okei, Kuolitko? tää punainen on ihan nuubi. Ja sillä oli 5. Eli se oli 5 sankaria. Mulla on 2 kultahakkua jo, koska mä oon saanut... Tai mä oon ollut 2 kertaa niillä... Ihme leijuvilla saarilla. Mä menen tuohon sinisen. Tading! Okei, nää on ihan nuubeja. Monta smaragdipistettä meillä on? Come on. Älä nyt jaksa minua tässä tapella, kun... Miksi sä suojaat sinistä? Pyhäämä. No, mulla on diamond fullit. Mulla ei oo ees mitään Timu-juttuja. Pinkki on ehkä proinen. Mut se on kuitenkin 1. No, niin kamoiltaan proin. Okei, mun serkku liivas jostain syystä, mä en tiedä miksi. Ja sit sillä vaan lagas nettiä se poistui. En tiedä miksi se poistui. Tai pelataan tää, katsotaan jos saatais voitto tästä meille. Näin, oranssia kakku ollaan syöty.
Okei, se oli aika nuupi. Okei, onko se kakku syöty? On. Noin. Sitten olisi enää pinkki ja ollaankohan pinkki kakku syöty. Eli tuolla on pinkki. Onkohan se hyvä pelaamaan? Otetaan selvää. Okei, se ainakin tippuu aika helposti. Mitä? Okei, tää on häkkeri. Koska sillä on koko ajan diamond fullit. Okei. Siinä oli semmonen trappi. Sillä oli säilymisen riimu. Okei, tää oli helppo voittaa. Joo. Mutta joo, jätä ihmeessä tykkäystä ja jos tykkäsit ja joo, se olisi sitten moi moi!